Paljon ihmiset kyselee, että minkälainen se varsinainen tutkintotilanne on. No se tutkintotilanne on sellainen, että hakija valmistautuu näyttämään osaamisensa tanssien sekä viejän että seuraajan roolissa. Ja tämä osuus tehdään tanssiparin kanssa. Voi olla, että on sama pari molemmissa rooleissa tai siellä voi olla eri pari. Ja jos on kovin erilaisia lajeja, niin mahdollisuus on itse päättää, että onko mukana yksi pari vai useampia pareja. Mutta parin kanssa se tanssiosuus tehdään. Ja siinä kohtaa tutkinnon vastaanottaja kirjaa ylös asioita, mitä tulee siinä mieleen. Ja sen jälkeen päästetään ne parit tai pari pois ja jäädään kahdestaan tutkittavan kanssa. Ja sitten ruvetaan ihan puhtaasti vaan niin keskustelemalla, vuorovaikutteisesti keskustelemalla, pohtimaan niin siihen tutkintoon liittyviä asioita ja niihin tanssilajeihin ja tanssimusiikkiin ja tanssin historiaan liittyviä asioita. Tutkijan tehtävänä on selvittää itselleen, millä tavalla tämä kyseinen hakija tulee opettamaan näitä asioita, mikä hänen ajatuksensa on opettamisesta ja mikä hänen ymmärryksensä on laajemmin siitä sen tanssin kentästä tai tanssilajin kentästä, musiikista ja tämmöisistä. Ja tutkintotilanne pyritään aina järjestämään semmoiseksi, että se on myös oppimistilanne. Se on oppimistilanne itse asiassa sekä tutkijalle että hakijalle. Siinä on tosi mielenkiintoisia keskusteluja, mitä itse olen esimerkiksi tutkittavien kanssa käynyt niissä tutkintotilanteissa. Ja niin tavallaan tämmöistä kollegiaalista apua ihan jo siinä kohtaa.